käydään vähän läpi sitä, että miksi mä ostin just tän auton. Totta kai mulla oli muitakin autoja mielessä, ei ollut pelkästään Abarth niin kuin tavallaan kiikarissa, vaan oli myöskin muita autoja. Niin käydään vähän läpi, mitä muita autoja mä olin ajatellut. Ja sitten käydään myös sitä läpi, että kuinka mä sitten päädyin ostamaan Abarthia nimenomaan tämän kyseisen yksilön, enkä jotain muuta autoa sitten. Mutta sen pidemmittä puheita mennään suoraan asiaan ja periaatteessa Suomesta kun katsoi, mulla totta kai oli tietty budjetti, minkä mä olin valmis autoon käyttämään. Ja Suomesta kun katsoi autoa sillä kyseisellä budjetilla, niin mun mielestä ei löytynyt kauhean paljon niin kuin mielenkiintoisia autoja. Ei ollut hirveästi autoja, mitä mä olisin oikeasti halunnut ostaa. Oikeastaan oli vain niin 3 eri autoa, mitä mä ihan tosissani mietin, siis 3 eri mallia. Ja totta kai Abarth oli yksi, ja sitten Abarthin lisäksi oli Nissan 350Z, ja sitten oli kolmantena vielä Honda S2-tonninen. Ja käytännössä noista 3 vaihtoehdosta niin Nissan tippui heti ekana pois. Ihan vaan siitä syystä, että totta kai on paljon niinku asioita, mitkä merkitsee, kun ostetaan autoja. No Nissanissa vuotuiset ylläpitokustannukset on kaikista kovimmat näistä 3 vaihtoehdosta, niin se oli totta kai yksi syy, mikä sitten paljon vaikutti. Toinen syy oli se, että yksinkertaisesti ei ollut mitään autoa markkinoilla, mikä olisi oikeasti mua niin kiinnostava. Ei ollut mitään autoa, mikä olisi kun 350 toi kattoa. Ei ollut yhtään yksilöä, minkä mä olisin oikeasti halunnut. Joten siinä oli jo 2 vähän niin kuin syytä, että miksei sitten tulisi ostettua Nissani. Ja myöskin se, että Nissan näistä 3 autosta mun mielestä, tämä on vaan mun henkilökohtainen mielipide, mun mielestä on kaikista vähän niin kuin tyylisin auto. Tarkoitan sitä, että Nissaneita näkee eniten Suomessa. Lähtee näitä 3 autoa keskenään vertailemaan. Ja mä haluan auton kuitenkin silleen, että se on jollain tavalla vähän erikoinen ja se ei ole ehkä semmoinen, että niitä tulee joka paikassa vastaan. Ei nyt näitä 350 oikein nyt joka paikassa vastaan, mutta se on näistä autoista se yleisin, niitä on eniten Suomessa, niin se vähän niin kuin söi muuta sitä fiilistä pois. Sitten jäi luonnollisesti tää ja Honda S2-tonninen jäljelle. Ja S2-tonninen on kyllä semmonen auto, että sen mä olisin tosi kovasti halunnut. Se on aika harvinainen auto Suomessa ja maailmalla muutenkin. Niitä ei ole ikinä valmistettu ihan hirveästi. Niin totta kai niin tarjonta on tosi vähän tästä tapahtuu. Koira keskellä tietä. Keskellä tietä. 3 koiraa keskellä tietä. Vapaan. Ja niin. S2-tonni sitten tietysti on tarjontaa hirveästi, koska se auto on itse asiassa aika harvinainen. Ja niin edelleen. Niin sit on tietyt kriteerit totta kai. Ensinnäkin mä en halunnut mitään 200 000 kilsaa ajettua autoa. Ja ne on kuitenkin aika vanhoja autoja, ne on 2000-luvun. Ne on niinku... Ne on vanhoja, ne on parikymmentä vuotta vanhoja, no ei nyt ihan melkein parikymmentä vuotta vanhoja autoja, niin totta kai niissä on aika monen mittarissa. Sitten kilsoa lähes kaikissa yksilöissä ja sit jos on joku tosi vähän ajettu, niin ne on taas tosi kalliita. Mutta jonkun 100 000 ajettu mä ois voinut ostaa. Mutta ei semmosia oikein ollut. Yksi yksilö oli nettiautossa, mitä mä mietin ihan tosissani. Se oli hyvän näköinen. Siinä ei ollut liikaa kilsoa mittarissa, vaikutti olevan niin kaikin tavoin hyvä yksilö, hyvin pidetty ja niin edelleen. Mutta siinä vaiheessa kun mä aloin neuvottelemaan siitä autosta, niin se myytiin. Eli joku muu kerkesi ennen sitten ostaa sen. Ja se oli vähän siellä budjetin niin kuin, se mitä siitä pyydettiin, niin se oli vähän liikaa. Eli mä en joka tapauksessa siitä pyyntihintaa suostunut maksaa, mutta se oli kuulemma mennyt sillä pyyntihinnalla. Eli joku oli siitä sitten, totta kai se myyjä oli sitten ihan hyvä diilin tehnyt joku ostaja sitten sai hyvän auton itsellensä. Mutta S2 on siinä mielessä hyvä auto, että siinä ei varmasti tule arvoa enää ikinä laskea. Honda S2 siis justiinsa ehkä niin tiivistettynä se, että ei niin oikein löytynyt sopivaa yksilöä ja ne oli ehkä sitten vähän liian kalliita kuitenkin. Mutta se olisi tosi kiva auto joskus omistaa ja no ei siitä sen enempää. Sitten jäljellä jäi Abarth ja nää, nyt kun mä käyn nyt läpi, niin nää ei oo missään niinku järjestyksessä, että mä katsoin eka Nissan ja sit Honda ja sit Abarthia, vaan mä katsoin kaikkia samaan aikaan viime syksystä koko talven käytännössä ja näitä autonostoja ei tapahtunut niinku viikossa tai 2, vaan tää
tätä on aika pitkään mietitty ja autoja aika pitkään nyt katsottu. Tosiaan vähän niin kuin sen jälkeen kun Nissan ja Honda oltiin kuopattu, niin Abarthi jäi jäljellä, vaikka just sanoin, että ne ei ollut missään järjestyksessä, mutta anyways. Ja mä tiesin tän auton olemassaolosta, mä tiesin, että on Suomessa. Tää ei ollut myynnissä nettiautossa. Se on sit ihan toinen tarina erikseen, että mitä mä tän autosta onnistuin lopulta saamaan, mutta tää oli nimenomaan se yksilö. Mä aina tiesin, että jos mä Abarthin haluun tai ostan, niin mä haluun tän auton. Mä tiesin, että on olemassa. Tää on niin kuin kokonaisuutena, tässä on kaikki ne jutut, mitä mä Abarthilta olisin toivonutkin. Eli nämä penkit, tässä on oikea putkisto, kaikki tämmöisiä pieniä juttuja, mitkä mulle sitten oli kuitenkin tärkeitä siinä, jos mä Abarthin tuun ostaa. Ja tässä autossa oli ne kaikki asiat, mitä mä halusin, ja myöskin tämän auton historia on mielenkiintoinen, Novitekin historia, niin tää oli se auto, että jos mä Abarthin ostan Suomesta, niin se on tää yksilö, mikä mä haluan. Aika hyvin ehkä kiteytetty, että miten mä sitten tähän autoon päädyin. Mutta se, mistä mä Abarthissa tykkään, niin nimenomaan tässä yksilössä just tää historia. Mä itse asiassa tällä hetkellä just keskustelen sen Novitekin perustajan pojan kanssa Instagramissa. No nyt en tietysti tällä samalla hetkellä ajan autoa, mutta mä varmistan häneltä vielä, että mitä kaikkea tällä autolla on tehty ja niin edelleen, niin saa sitten varmuuden niistä asioista. Itse asiassa ensimmäisessä videossa mainitsin tai sanoin, että en ole varma tästä, mutta oletan, että Novitekin perustaja osti sitten pojallensa tämän auton ja niin edelleen. Ja sen verran kaveri kerkesikin jo Instagramissa sanoa, että ei tosiaan ollut isä, joka auton osti. Ilmeisesti on kuitenkin auto ostanut itse. Totta kai ymmärrän, että jos on itse ostanut auton, niin ei halua sitten, että ihmiset luulee, että isä olisi sen auton ostanut. Ihan ymmärrettävää totta kai. Sitten jos mietitään yleisesti, että mitä kriteereitä mulla oli autonoston suhteen, niin totta kai mä halusin jonkun urheilullisemman auton. Tai nimenomaan, tää ei ole mulle mikään niinku käyttöauto suinkaan. Mä kuljen junalla töihin ja niin edelleen. Eli tän ei tarkoituskaan, eli sen ei tarvi olla mitenkään niinku hirveän mukava tai mitään. Tää ei todellakaan mukava auto ajaa, mutta tää on todella hauska auto ajaa. Eli nimenomaan se pitää olla urheilullinen ja sit oli totta kai se hinta, mikä ratkaisi. Ja jollain tavalla niinku vähän erikoisempi auto, et sen takia Abarth ja S2 ne oli molemmat niinku tosi vahvoja vaihtoehtoja, mutta sen takia myöskin 350 sitä ei ehkä ollut ihan niin vahva, koska niin kuin sanoinkin on, niin niitä vähän enemmän Suomessa näkee, niin se vie vähän multa sitä fiilistä jotenkin siitä. Se mistä mä tässä autossa tosi paljon tykkään, tässä on paljon hyviä puolia. Mun mielestä tää näyttää tosi hyvältä. Moni muu voi olla siitä eri mieltä. Kamerassa tää ei näytä, mikään ei näytä ikinä kamerassa niin hyvältä, se on ihan fakta, mutta eikä myöskään kuulosta niin hyvältä, mutta kun näkee ulkona silleen, että siinä on sanotaan normi 500 vieressä, niin sit ihmiset useimmiten ehkä tajuu se ero vasta siihen normaaliin Fiat 500. Ja tää pitää nähdä livenä, tää on tosi hyvän värinen, tää on mun mielestä kokonaisuutena tosi siisti paketti. Ja se on yksi syy, miksi mä tästä Abarthista tosi paljon tykkään. Kun on tullut reissattua esimerkiksi Monacossa näkee tosi paljon Abartheja, niin musta tuntuu, että se on niinku rantautumassa Suomeen vähän tälleen pikkuhiljaa vasta, koska mitä mä oon pari vuotta Abartheja seurannut nettiautosta, niin jossain vaiheessa niitä oli ihan muutamia yksilöitä vaan myynnissä, mutta nyt niitä on alettu tuomaan selkeästi enemmän. Autoliikkeet on alkanut niitä tuomaan sitten Saksasta tai mistä tuoka. Eli se on vähän niinku tulossa ehkä rantautumassa Suomeen, koska monessa muussa Euroopan kaupungissa niin niitä on tosi paljon. Et melkein näkee enemmän Abartheja kuin Normi Fiat 500. Sit kun on reissannut ja on nähnyt paljon Abartheja, niin sit niihin tavallaan niistä on tykkää ja kun on kuullut miltä kuulostaa, nähnyt niitä paljon erinäköisiä, niin sit niistä on alkanut tykkää. Se on totta kai yksi syy, miksi mä sitten tää auto halusin, koska mä tykkään. Et ei ole ihan loogista. Mulle autossa niin auton äänet on tosi tärkeä, eli äänet myöskin ratkaisee mun mielestä tosi paljon, vaikuttaa tosi paljon siihen, millainen fiilis siitä autosta tulee ja millainen se on niin kokonaisuutena. Ja tässä autossa on tosi hyvät äänet. Mä en tiedä, se ei välity kameraan, mä tiedän sen. Mä oon sen verran paljon
autovideoita kattonut ja tehnyt ja nähnyt kuitenkin autoja livenä, että mä tiedän, että se ei ikinä ole kamerassa sama juttu kuin oikeesti. Mutta tää kuulostaa tosi hyvältä. Ja äänet, niin kuin sanoin, ne on tosi tärkeä. Mä en tee tästä nyt vielä mitään semmoista yksityiskohtaista, että miltä tää on, millainen ajettava tää näin. Mä aion tehdä siitä erikseen videon, kun mä oon täällä vähän enemmän ajanut, mä en oo ajanut täällä ihan hirveästi vielä. Niin ei mennä liian yksityiskohtiin, että millainen auto tää on niin kuin ajettavuudeltaan, mutta ensivaikutelmat on tosi hyvät. Tätä on tosi kiva ajaa, tää on mutkissa älyttömän nopea, koska tää on pieni auto ja kevyt. Ja alusta on totta kai hyvä, niin siinä on semmonen hyvä paketti. Totta kai tärkeä pointti myöskin tämän auton niin positiivisesta puolesta on se, että on aika halpa ylläpitää. Eli tämän auton määräaikaishuollot ei ole kauhean kalliita. Tämän auton verot, ajoneuvovero on aika vähän. Täällä on pieni moottori ja suht pienet päästöt, niin johtuu pitkälti siitä. Ja myöskin vakuutukset on halvat. Ja sitten noista kaikista 3 vaihtoehdosta, mitä mä mietin, niin Abarth oli niistä niin kuin, siis uusin. Mä pystyin samalla rahalla saamaan paljon uudemman Abarthin ja vähemmän ajatun Abarthin kuin mitä mä olisin samalla rahalla saanut just S2 tai 350. Eli kyllä se nyt aina vähän vaikuttaa, että on niinku silleen, ei tarvitse sit pelätä sitä, että auto seisoo, kun sille ei vaan ajaa, että siinä on jotain rikki tai jotain. Eli ne on semmosia asioita, mitkä sitten paljon vaikutti, kun autoa lähdettiin ostaa ja se lopullinen ostopäätös sitten tehtiin. No niin, siinä kaikki tällä kertaa. Ainakin näin mä luulisin. Kommentoikaa taas alas, mitä mieltä olitte tästä videosta. Oliko hyvä video vai oliko huono video? Muistakaa laittaa peukku ylös ja muistakaa tilaa mun kanava, jos ette ole vielä tilannut. Niin pysytte aina ajan tasalla, kun mä lataan uuden videon. Mutta kiitos tosi paljon kun katsoitte ja nähdään taas ensi kerralla. Moi moi!